Olen Jukka Pekola, fysiikan professori Aalto-yliopistossa, myös akatemiaprofessori. Minun oma tutkimusalani on matalien lämpötilojen nanorakenteet ja niissä erityisesti tällaiset kvanttimekaaniset lämmönkuljetusilmiöt. Nanojääkaappien ja lämpömittareiden tekeminen. Tämä on mun tällainen pitkäaikainen harrastus ollut. Tämä nanojääkaappi on sellainen laite, jossa elektroneja siirtämällä voidaan siirtää lämpöä pois pienestä kappaleesta. Ja sillä saadaan niin kuin aikaiseksi tällaista täsmäjäähdytystä. Jollain lailla tämä lähti liikkeelle ihan tietenkin perustutkimuksellisesti alkuun. Että oltiin kiinnostuneita näistä nimenomaan energiankuljetuksesta näissä pienissä nanorakenteissa, koska energiankuljetushan ylipäätään nyt on niin kuin aika tärkeä kaikessa, jopa niin kuin perussipeillä lämpöä täytyy saada kulkemaan ulos. Mutta myös ihan niin kuin tutkimuksellisesti tämä on osoittautunut niin kuin meillä aika kiinnostavaksi aiheeksi. Ehkä ihan keskeisin tutkimusaihe on tällä hetkellä tämä, miten saadaan niin kuin tämmöisessä oikeassa kvanttitietokoneessa ja kvanttilaitteessa lämpö siirtymään paikasta toiseen. Eihän se nyt ihan niin ole edennyt, että tästä olisi tullut niin kuin mitään tällaisia success storyja tähän sovellutuspuolelle vielä. Uskon kyllä, että pidemmässä juoksussa näin tulee tapahtumaan. Monesti niin kuin ajatellaan tietysti, että kylmä fysiikka ja tämä on vähän niin kuin tämmöistä eksoottista, esoteerista puuhailua tuolla hyvin kummallisessa kulmauksessa, mutta kyllähän tästä on tullut niin kuin ihan teollisuutta. Nythän puhutaan, niin kuin, että ollaan, kvanttiteknologia on siinä toisessa vaiheessa, jossa niin kuin käytetään hyväksi näitä niin kuin aitoja kvanttimekanisia ilmiöitä. Mä uskoisin, että nämä erilaiset kvanttimekaaniset sensorit on sellainen niin kuin, alue, jossa suomalaisilla on hirveän paljon sanottavaa. Elikkä, me on tehty täällä esimerkiksi tässä Otaniemi-ympäristössä, niin meillä on hirveän vankka osaaminen suprajohtavuudesta. Sitten meillä on nämä erinomaiset infrastruktuurit näiden niin kuin, erilaisten hyvinkin hankalienkin rakenteiden tekemistä. Sanotaan, että meillä on hyvät fasiliteetit tämän alan työhön. Että voidaan tehdä kubitteja hyvin hallitusti. Voidaan tehdä ylipäätään nanovalmistusta erittäin hallitusti tässä Otananoinfrastruktuurissa. Meillä on aika iso puuli tällaisia kovan luokan osaajia täällä, joilla on jossain määrin samanlainen osaamispohja, mutta kuitenkin komplementaarinen, niin mä uskon, että tämä Suomesta voi kyllä tulla tällainen niin kuin kvanttiteknologiassa tällainen tämän sensoripuolen tällainen hyvinkin niin kuin vahva keskittymä tässä tulevien vuosien ja vuosikymmenen aikana. Me ei pystytä kilpailemaan, me on puhuttu paljon qubiteista, että jos ajatellaan tämmöisen kvanttiprosessorin tekemiseen, niin meidän ei kannata semmoisessa kilpailla alkuunkaan. Me halutaan toimia semmoisella alalla, jolla tällainen kohtalaisen pieni ryhmä voi tehdä niin kuin panna sormenjäljen tähän. Et ei kannata kilpailla semmoisella alalla, missä on niin kuin todella jättimäisiä ryhmiä ja valtavasti rahaa, vaan täytyy niin kuin löytää se oma nisealansa. Mä luulen, että me ollaan siinä onnistuttu aika hyvin. Henkilökohtaisesti minua on kuitenkin aina kiinnostanut myös teoria. Ja tällä puolella niin kuin tavallaan se, että voi tehdä sekä kokeita että teoriaa on mahdollista. Ja jos sä niin kuin pystyt tekemään teoriaa, niin se niin kuin tavallaan innostaa enemmän. Koska sä et niin kuin pelkästään ole räpläämässä jonkun kokeen kanssa, josta sä et niin kuin oikein ymmärrä kauhean syvällisesti sitä, että mistä tässä nyt oikein on kysymys. Vaan sen sijaan sulla on niin kuin koko ajan niin kuin haju siitä, että minkä perässä tässä ollaan. Ja se on niin kuin pitänyt mua ainakin niin kuin semmoinen, että fysiikasta kiinnostuminen. Eihän siinä mitään muuta. Sehän on niin kuin loppumaton tämmöinen innostuksen lähde, fysiikan tutkimus.